morjesta, moi. Väänäsen Samuli ottaa Novastagella kopiin. Vaikka Suomeen on tänään oikeastaan syksy iskenyt kunnolla ensimmäistä päivää, niin onneksi tiistaipäivää saamme piristää loistavalla live-musiikilla, jota meille esittää Novastagella seuraavaksi Nopsa Jalka. Eikä tässä vielä kaikki, koska heti tähän alkuun kuullaan semmonen kappale, jossa mukana on myös loistava Eerin. Biisi on nimeltään Seuraava. Olkaa hyvä. Kääntää. Haluun tietää vaan koska me lähdetään. Mulla on, en ole
No huijakkaa, Novastagella, Nopsajalka ja Eerin, mä hyppään tähän teidän väliin, jos saan itseni mahdutettua. Ensinnäkin tervetuloa Novastagella, loistavaa, että molemmat pääsitte paikalle. Kyllä, kiva kun pääsit kanssa Eerin meidän kaa. Oli kiva päästä teidän kaa. Täällähän on tunnelma kuin Carlos Santana keikalla, kun Hammond laulaa ja Nopsajalka vetää oikein kitarasankarin otteen. Joo, kiva kun saatiin sen Hammondkin tänne näin mukaan, että sen kanssa tosiaan jouduttiin tosta noin pari ruuvia irrottamaan tosta hissistä, että terveisiä siis tänne näin Pöllölaakson väelle, että me tultiin väkisin sisään. Joo, joo, saatiin Hammond tuota tänne. Hei, Eerin äsken kuultu biisi, seuraava, siis Nopsajalan tuorein sinkku. Mitenkä te alun perin päädyitte yhteistyöhön? Kummaltako tämä aloite lähti tehdä biisi kimpassa? No kyllä mä pyysin Eerinia, eikä se nyt sitten ollut niin vastahakoinen ollenkaan. Me tehtiin se aika reippaasti sitten, kun päästiin vihdoin sitten tekemään yksi ilta. Niin, olikohan se silleen, että sitten kun sä jotenkin soitit ja sait mut varsinaisesti kiinni, mä tulin vissiin seuraavana päivänä studioon. Nopeeta toiminta. Eri, minkälaista Nopsajalan kanssa on tehdä töitä, koska mä tiedän Nopsajalka, että sä oot aika sellainen pieteetillä suhtaudut musiikin tekemiseen. Sä oot joskus jossain haastattelussa ainakin maininnut, että joskus junnuna soitit 16 tuntia kitaraa putkeen. Pitääkö tää paikkansa vai onko tää vaan ihan legendaa? Se on mun ennätys, joo. Joo, yhteensä 16 tuntia. Mutta oliko Nopsajalan kanssa helppo tehdä duunia? No kyllä meillä oli aika helppo. Se meni aika silleen jotenkin kivoissa tunnelmissa. Loistavaa. Hei, lupaan olla kappale on ollut yksi tämän vuoden isoimmista kotimaisista hiteistä. Ja vaikka Nopsajalla sulla on pitkä ura taustalla, oot ollut Soul Captain -bändissä ja Kapteeni ääniyhtyeessä ja monta soololevyä tulee elokuuyhtyökin taustalla, niin monelle sä oot varmaan uusi artisti. Ootko sä huomannut esimerkiksi kuluneen kesän keikoilla, että on paljon sellaista uutta yleisöä tullut, joka on tullut antaa palautetta? No kyllä mä silleen, ei mulla aikaisemminkaan ollut silleen, että mä tietäisin niin kuin kaikki mun fanit nimeltä, mutta sitten... Tota, nyt niitä on hieman enemmän. Nyt siellä onhan sitä, mutta onhan sitä niin kuin elokuun kanssa tehty kanssa niin kuin laajalle porukalle musaa ja silleen, niin kuin, mutta et, kyllä siellä moni on tunnustanut, että, niin kuin, että nyt on tosi yllättävää, että en luullut dikkaavani Nopsajalasta. Luulin, että Nopsajalka on nainen. En tiedä, se jää käsittämätöntä silleen niinku. Mutta sehän on hienoa, että uusi yleisö se löytää musta. Se on tosi makeeta, joo. Mä muistan, sä oot jossain vaiheessa puhunut useampaankin otteeseen, että tosiaan kun pitkä musiikkiura taustalla on, että meinais vähän nostaa seinä vastaan, että sä jopa harkit, että isket hanskat naulaan. Mietit sä oikeasti jossain vaiheessa, että pistäisit pisteen musiikkiuralle? Niin kyllä se jossain vaiheessa tuntui sen verran raskaalta, että, niin kuin, että tuntui helpommalta, että olisi vaan tehnyt jotenkin omaksi ilokseen silleen. Niin kuin, mutta sitten sitä vähän tajusi, että, niin kuin, että tekee sitten musaa, mistä ei niin kuin itse ole fiilis. Tai silleen, niin kuin, että oli muunlaisesta musiikista enemmän fiiliksissä ja sitten niin kuin tajusi sen, että, niin kuin, että kun tulee sieltä keikalta ja sitten pääsee kuuntelemaan mielimusiikkia, niin eihän sen pitäisi olla niin vaan, että sitten pitäisi olla siellä keikalla sitä niin, mistä dikkaa. No hyvä flow on nyt selkeästi löytynyt ja tosiaan lupaan olla kappale, joka seuraavaksi kuullaan, niin kuten mainittu, hirveä menestys. Se oli pitkään Suomen radioiden soitetuin biisi. Sitä on YouTubessa katsottu jotain 2,3 miljoonaa kertaa sitä musiikkivideoa. Spotifyssa striimattu 4 miljoonaa kertaa. Okay. Ja nyt meillä onkin tässä tällainen pieni yllätys liittyen lupaan olla kappaleeseen, koska biisihan on myös myynyt kultaa. Ja nyt Sony Music-levyyhtiön Tommi Saarikoski tulee luovuttamaan Nopsajalka sinulle ja bändillesi kultalevyt, eli annetaan pienet täällä studiossa myös. Radiostahan tietysti ei näe näitä kultalevyjä ja äijien fiilistä, mutta Radioman nettisivulta voi käydä kuvia kohta katsoa. Täällä äijät poseeraa kultalevyjen kanssa selkeästi hieman häkeltyneenä. Mikä fiilis Nopsajalka nyt? Ihan hyvä. Hyvältä näyttää. Saatte kohta äijät hiveltää ja ihailla kultalevyjänne enemmän, mutta annetaan seuraavaksi musiikin puhua puolestaan ja nimenomaan... Uuteen kotiin Jollaksen. Loistavaa. Jollaksen uuteen kotiin seinälle menee. Ja nyt saatte herrat esittää tämän kappaleen, josta juuri olette pokanneet kultalevyn. Oletteko valmiina? Olemme. Kohta olette. Nyt olette valmiina. Täällä muusikot häkeltyvät kultalevystä niin kuin asiaan kuuluukin. Mutta seuraavaksi tosiaan kuullaan. Lupaan olla kappale. Herrat, oletteko valmiina esittämään? Olkaa hyvä.
lupaan olla sun, kun päivä kääntyy iltaan, kun pöly laskeutuu ja ollaan ihan hiljaa. Lupaan olla sun ja sano senkin ääneen, ei tuu tarpeeks sanottu. Oh. Täällä saman kannen alla meillä on meret, meillä on maat, meillä on sanat, joiden voima pitää tän kaiken paikoillaan. Päivät kuluu, viikot vierii, piirrän merkin almanakkaan. Jos tänne kuuluu sen tunteen, ei oo mitään muuta kuin tää, ei oo mitään muuta kuin me, kunnes kuolen. Lupaan olla sun, kun päivä kääntyy iltaan, kun pöly laskeutuu ja ollaan ihan hiljaa. Lupaan olla sun ja sanoo senkin ääneen, ei tuu tarpeeks sanottu. Oh. Tuolla on menot meiningin, tuolla on valot kaupungin, laulut kertoo vapaudesta, viini vie sut vangikseen. Päivät kuluu, viikot vieriin, piirrän merkin almanakkaan. Jos tänne kuuluu sen tunteen, haluun jotain muuta kuin tää, haluun mielen merkityksen elämälle. Lupaan olla sun, kun päivä kääntyy iltaan, kun pöly laskeutuu ja ollaan ihan hiljaa. Lupaan olla sun ja sano senkin ääneen, ei tuu tarpeeks sanottu. Sa
voi feidaa. Tiedä mitä se meinaa. Sitä ei voi feidaa. Joo. Syvällä loves, tuntuu niin topelt. Valot kirkkaat ja 95 liian nopeelt. Hei, chika vesielementtei. Puut heilu tuules, tytöt on niin rempseet. Pojat on niin kekseissä, pelit on seisei. Seurustella eikä käydä ees treffeil. Vaihdeta nesteet, maanantain testeis. Olla ihan nestees, sit next days. Tehän vaikka sex tape ilmaiseks netissä. On vähän liian epist ja vähän liian crazy ja vähän liian leveleen. Vähän liian epistä väärillä papereen. Ding dong, kellon soitosta ikuisuus. Mä olin venamas vaan täydellistä ajotust. En mä tiedä mitä tekis vaan jotain muun. Se on salaisuus. Sitä ei voi feidaa. Sitä ei voi feidaa. Hän tahtoo salaisuuden antaa mulle. Mulle vaan ei kelle mulle. Salaisuuden. Sen sinne töis sukeutuu huulen. Se on salaisuus. Mene coast to coast, jos sä haluu puhu mulle, puhu boast to bone. Sitä ei voi feidaa, tiedä mitä se meinaa. Sitä ei voi feidaa.